Moi. Puhutaan chakroista ja manifestoinnista, eli puhutaan sun energiajärjestelmästä sekä rahasta. Siitä, mihin energiatyö perustuu, kun sä haluat ansaita enemmän, vaikka saada säästöön ja vahvistaa toiminnan energiaa. Sitä, että sä teet juuri niitä merkityksellisiä asioita ilolla, hyvällä luomisen energialla. Ja kun sä haluat vahvistaa sun oman arvon tunnetta, ansaitsemisen tunnetta ja sitä, että sulla on oikeus olla näkyvä ja kuuluva ja jättää jälkesi tähän maailmaan. Tämä kaikki liittyy sakroihin. Eli pysy mukana. Tulossa on tiiviissä muodossa käsittämätön määrä infoa. Ja joskus tarvitaan vain yksi oivallus, joka muuttaa sua elämän suuntaa. Vain yksi. Ja se voi esimerkiksi olla joku tässä tulevassa nyt, mitä kerron. Aloitetaan. Meillä on siis energiajärjestelmä ja se koostuu 7 energiakeskuksesta, 7 sakrasta. Ja usein puhutaan vaan siitä, että kuinka nämä sakrat pyörii ja minkä värisiä ne on, mutta sakrat on niin paljon muuta. Pari perusjuttua. Sakroja on siis 7. Ylin kruunusakra on päälailla ja alin on sukuelinten kohdalla. Ja kaikki loput on siinä välissä. Ja nyt tulee tosi tärkeä juttu, mitä usein ei sakroihin liittyen kauheasti nosteta esille. Eli energian kulkusuunta on ylhäältä alas, eli kruunusakrasta juurisakraan ja myöskin alhaalta ylös. Se menee seuraavasti, että kun tulee idea, se on 7. sakran, kruunusakran asia. Idea, unelma, inspiraatio. Esimerkiksi sellainen tunne, että mun on tarkoitus tehdä jotain merkityksellistä. Se kuvaa ylimmän kruunusakran toimintaa. Ja kutossakra, kun se laskeutuu siitä alemmaksi, niin unelmasta tulee visio. Mä näen itseni tekemässä tätä asiaa. Ja edelleen, kun se laskeutuu ylhäältä alas se idea, niin 5. sakraan, niin silloin siitä on puhuttava. Tähän asiaan tulee puhallettua henki. Tämä innostus muuttuu sanoiksi, on valmistauduttava. Mä ehkä tilaan kirjoja, mä luen, mä osallistun johonkin koulutukseen. Kun tämä tulee sydäntasolle, niin mä tunnen sen sydämessä, että kuinka tämä on mun juttu. Totta kai on myöskin paljon toimintaa ja juttuja, missä sydän ei ole mukana. Mutta kun joku tulee sydämen tasolle, niin se tuntuu. Mutta kolmas sakrassa on halukkuus tehdä tälle asialle jotain. Ja siinä kohdassa yleensä energiavirta pysähtyy. Ja kakkossakra puolestaan on polttoaine. On löydettävä se palo, se tekemisen ilo ja halu ja intohimo. Usein kakkossakrasta kun puhutaan, niin puhutaan vaan seksuaalisuudesta, seksuaalienergiasta. Ja se on niin paljon muutakin. Koska kakkosakran on reagoitava tähän ideaan, että mä en halua tehdä tätä vaan siksi, koska mä oon hyvä ihminen, vaan siihen on tultava se palo siitä, että mä haluan vaikuttaa, tää on tärkeetä, on mahtavaa olla elossa, mä oon tärkeä ja arvokas ja saan olla esillä. Mä saan vaikuttaa ja on myöskin upeeta, että mä voin ansaita tällä rahaa ja se on todella palkitsevaa. Tää on usein haastavaa, koska kakkosakra on usein niin jumissa. 99% ongelmista tulee ykkösen ja kakkosen alueelta. Ykkössakra nimittäin puolestaan se tuo sen idean fyysiseen muotoon. Ensimmäisen sakran on vastattava tähän ideaan, että kyllä, mulla on oikeus tehdä tämä. Ja mä olen turvassa, kun mä teen. Mä olen turvassa, kun mä tulen nähdyksi. Mä olen turvassa, kun mä tulen kuulluksi. Ja mulla on oikeus tulla nähdyksi ja kuulluksi. Ja ykköseen liittyy myöskin koko niin kuin heimoenergia. Siihen liittyy, kun rahasta puhutaan, niin kaikki rahaan liittyvät uskomukset, ansainnan määrä, saako erottua. Ja tosiaan, kun me ollaan jumissa, niin blokki on 1. ja 2. alueella, mutta se tuntuu myöskin 3. sakrassa ja etenkin näkyy siellä, siinä toiminnan alueella. Ikään kuin kone tai moottori käy tyhjäkäynnillä. Mitään ei tapahdu. Vaikka sä oot visualisoinut, vaikka sä oot meditoinut, mutta ne ei tuo sitä energian virtaa alimpiin sakroihin. Eikö se ole aika loogista? Ja tässä oli taas synkroniaa, että kun mä kirjoitin
ja mietin tätä asiaa, että mitä mä haluan jutella, niin sain viestin, että vaikka mä oon meditoinut ja kuunnellut musiikkia, niin mä oon niin jumissa ja pelko ja ahdistus kaikesta syö mua henkisesti ja fyysisesti. Ja tämä koskettava viesti oli yksi monista. Ja lisäksi tyypillistä on se, että sanotaan, että mä tiedän, mitä mun pitäisi tehdä, mutta mä en saa tehtyä. Ja mistä tämä johtuu? Se johtuu siitä, että on energiapula, päädytään tilanteeseen, jossa voi olla, että vuosi kuluu tai kuukausia kuluu tai useita vuosia, että et ole tehnyt mitään sen hyvän idean eteen tai sen eteen, että sä tiedät, miten sä haluat toimia. Mutta pelottaa. Tai mahdollisesti sä teet paljon oikeita asioita, mutta et vaan onnistu. Koska oma epäusko paistaa läpi. Ja maailmankaikkeus puolestaan, se vastaa siihen energiaan, mitä sä lähetät ulospäin. Mietitäs manifestointia. Sen perusidea on visualisointi. Mutta jos energiavirta alimpiin chakroihin ei kulje, et esimerkiksi osaa pitää rajoja, et tunne olevassa turvassa sun tekemisissä, et luota itsees, et uskalla, et koe olevasi oikeutettu, osaava tekemään täysillä. Joskus jopa niin vahva tunne, että tuntuu, että mulla ei oikeutta olla tässä elämässä tai mä en kuulu tänne. Niin ne on kaikki sitä jumitusta siellä ykkösen ja kakkosen alueella. Ja energia vapautuu alhaalta ylös, ykkösestä seitsemänteen, nousevaa energiakanavaa pitkin. Se vapautuu kaikkien kehomuistissa olevien tunteiden, surun, kiukun, raivon kautta. Sen kautta tapahtuu parantuminen tunnetasolla ja energiatasolla. Kun sieltä vapautuu ne jumissa olevat uskomukset, kokemukset, ja tämä on hyvin erilainen prosessi kuin tämä energian virta ylhäältä alas, jota mä sulle äsken kuvasin, kun se idea tulee seitsemännen sakran kautta, inspiraation kautta ja usein pysähtyy jonnekin kolmannen sakran tuntumaan, jossa ei enää kauheasti tapahdu mitään. Entä sitten tämä teema minä ja raha? Tai sinä ja raha? Nämä teemat kietoutuu täysin toisiinsa.